Joo, eli tää on mun huone. Tässä on alahuone vähän joka sivulta. Ja sitten tää on puutarha. Tosi mahtava, eikö ookin? Joo, tiedän, ei ole hieno. Sitä voi sit käydä mun profiilista kattoo. Niin se näkyy vähän paremmin. Tää on makuuhuone. Tällainen. Ei kovinkaan ihmeellinen. Oho, mäkin on jäänyt tohon. No, ei se haittaa. Tällainen tää. Tosin tää on nyt vähän muuttunut. Tosta kohdalla on nyt taulutalkkari. Tää on mun bilehuone. Mä tein sit ihan kylpymäisen, koska se on mun mielestä hienoa. Ja mä tykkään tästä huoneesta eniten. Okei, tässä sit kavereet, jotka sain sit tulla huoneeseen aikavaivalla. Ja vähän juttelee. Mä nyt vastailen tässä, joten se voi vähän näyttää epäilyttää. Heiluttaa kamera. Mutta ei se varmaan haittaa. Joku ei ollut yhtään perillä, mitä mä teen. Kato, parti 11 on paikalla. En mä kattonut silloin yhtään, ketä oli paikalla. Kiva, kun ne tekee aina ja saa vähän vauhdikkaamman tästäkin. Ja tässä mun aneja. Mulla on tollanen, niitä on jonkin verran, oisko niitä ostettuja näin yli 80 on niitä. Tässä on Elenanit. Sitten nää juhla- ja muotianit. Siinä on, no vähän, ei kovin paljon. Tuolla seuraavissa kohdissa sit vähän enemmän. Sitten urheilu. Näitä on vaan 2. Ai vähän. Voisi olla enemmän, mutta en ole jaksanut hankkia. Sitten tässä on rakkausaneja, niitä on jonkin verran. Ois kiva, että ottaisit leffoihin mukaan, kun näitä aneja kumminkin mulla on. Ja ei mielellään aina opettajaksi. Tai äidiksi. Ois kiva olla joku siisti tyyppi. Näitä villi ja hullu anei on jonkin verran, eli mä voin olla vaikka joku hirviö. Perusanei, ova yksivullinen. Sitten näytteleminen. Sori, toi kamera heilähti äsken. Sitten poseerauksia. Näitä on jonkin verran. Oho, siihen tuli perussanei. Eli ei nyt ostettuja. Noi on kaikilla. Näitä on jonkin verran. No, taistelu. En oo mikään ninja-tyyppi, niitä on niin vähän. Hehe. Okei, Lorenalla 2 on mun pikkuserkku. Se on mukava tyyppi.
Party 11, se on mun IRL-kavereita ja tosi mukava. Me viestitellään sen kanssa joka päivä niin, että vanhemmilla voi mennä vähän hermot, kun puhelin koko ajan kädessä. Ja viestitellään. No, tää on mun siskon tyyppi. Tiedän, se on ihan ok. Se toivoisi enemmän kaveri. Tääkin on mun IRL-kaveri. Se on oikeastaan meidän perhetuttu. Ja sekin on mukava ja me pidetään. Tää on mun yksi koulukavereista ja sekin on mun IRL-kaveri, joka on Movista Planetissa. Aika harvinaista, että niitä edes on siellä. Ja sitten tääkin on mun koulukaveri, joka on Movissa. Ja Oho lähti alusta, mut joo. Kiitti jos auttoi sitten Famessa 19 levelillä. Moikka!